Luulessaan. Wow. Se on ihan hyödyllinen. Ihan hyödyllinen. Yksi lovi. Tää on lippu. Vain yhden. Iso on päässä. Jep, iso on vastannut. Ai se on iso vastannut. Pikkulasi pois. Iso pois. Minkä? Ei oo ketään. Matosta ei oo näkynyt ketään. Pointsa. Se on varmaan sit C-levelä istuu. Mitä vi? On meil lipulla. Menkää pitkä. Töntöjä on monta. Kulmatolla. No, linkki tapas. Missä ne on? Kyllä, kulmalla on yksi. Täällä on mennä toritolpalle tai sitten on ne muurilla. No mennä takaisin. Palaa. Tässä on jotain hämärää. Porilla. Mä katson tota lippuun. Tiellä pois. Tuleta. Ois kukaan tappanut Hansoa? Oh, mä tapan kolme. Kulmatalossa no. On neljä. Vittu nää. Ne on loadia. Mä. Neljäs on kulmatalossa. Yks on hukas. Mä oon ihan hukassa kuule. Mä luulin, että nää pelais, mutta ne on jossain siellä. Ah, silloin näkyy jätki. Onko se siellä oikeesti? On. Ja lipulla. Pöydän kamela yks. Kaks lipulla. Toinen posa. Toinen posa. Ei bun. Aa, mä menen takas se. Pois. The most entertaining game of the year. Mä vielä kolmas sähkötoloppa, perkele. No ei ne oo kampaseessa. Ei ne oo paseessa vielä. Siellä on yksi ylipalvelu sähkötolpalla. Ota padit, mä kuolen. Kaks nyt siinä, kaks siinä torilla. Kaks siinä torilla. Kolme. Ne syntyy kaikki siihen torille vist. Parra B. Mihin se menee? Mä katson tätä highway tiiä. Pois. Ah. Vaikka eksyys tän. Ampuu siitä. Mis? Tori. Tori sitä plänia alle. Tai eikö tuo on partsi alle? Topi pois. Kulmatalo katto. Partsi pois. Tori pois. Partsi pois. Kulmatalo katto vielä. Hyvä, sekin on pois. Mä katson temppelis paukunen. Tiellä. Tiellä jos. Se on aina pakulla. Lasi. Tie pois. Tuo B-tä vasta. Lasi spawni pois. Ei pääs mä sanon. Panto syntyi varmaan varetsi. Ainoa paikka. Kulmatalon takana pois. Huhhuh. Blokkaaks ne lippu? Hei sinä on pihatiski. Pois. Tää kulmatalon takana, kulmatalon takana. Kiesat kulmatalon takana vieminen varmaan. Tässä ne on. Kaks pois. Ei no se keskellä. Lase. Ei tullu squadelia. Ottakaa se oikea laite. B. Mä katon Pase, mä katon Pase. Se oli sitten missä päässyt läpi. Mä lähdin kiertää. No alkaa kyllä pian. Aivan katsoin. Suoraan sinne. No en lä Paseella sitä ketä. Näin. Kattaa istuu ihan paljon. Yks on vaan meillä. Keittiös. Reload. Kyllä tää enimmäistä on ollut yksi. Kaks keittäs on. Pikkus pannu, Henka varo, mä heitän naata. Neljä. Pikkava. Tuli iso vastas se. Keittiö boss. Murs boss. 3 B. Pois. Tää spawnin pymppäri. Paketan vielä. Kaks, älä kuole. Älkää kuole. Paket. Kaarille näkö tää. Kaari. Keittiö. Keittiö pois. Haeta. Toinen vielä. Kaari tässä kotita. Ei auda. Näitä. Tapas! Ja se juoksee tuonne. No juokse sä perään mun mielestä. Puola! Siellä toinen vielä kuseessa. Sillä on 10%. Tulkaa nopea se reikä. Täs näin. Ja sit siin tuli toinen, saatana, kaksin.
Pysy elossa. Niin kauan kun sä oot elossa, niin ei lähde alta. Kaisi pois. Synnyn sen. No, kaks pois täältä. Mä menen kattoo ranskan tältä kasalta. Mä en kesken... synny vielä minnekään. Aalet tulee keskeltä. Ranskasella palkalla palalla. Pois. Hans. Keskeltä pois. Palaa. Pikku spawni ja se palaa. Pois päältä. Toinen vielä siihen. Se on vastaan. Naatetaan se. Kulmatolle tulee yksi, siellä. Pikkuspan pois. Al. Joo. Mä menen Ranskasta alle. B-käppiä hereillä A lähtee takaa. Natsipuolella on kans yksi. Yks boss sieltä. Toinen boss sieltä. Oota vallu. Oota, oota. Pois. Yeah, here's your med kit. Aa, tyhjä. Menkäs ne oikaa, äkkiä haive. Se on kiinni. Basis. Yrittää tänne. Ois. Mene suoraan vielä. Here's the first aid, man. Aijaa. No ei ne kerkeä käppään. Oi! Mikä ajoitus. Voi voi. Ihan paskaru. Mm. Miten Sixarkat ei hävis näin? Dempels perkele. Ai! Niin, no joo. Se on toinen kysymys. Eri